Hello! Hello! Ja tervetuloa uuden videon pariin. Ilkeä. Täällä on tosiaan Ilke ja Valtteri kanssani tänään tekemässä videota. Ja meillä on tarkoitus leikkiä heliumilla, koska mulla on nää mun synttäripallo. Jee, ja nyt meidän täytyy tuhota ne. Me laulamme heliumäänellä. Joo. Ei tässä ole hirveästi mitään ideaa, mutta... niin, kunhan teemme vain videon näin kello, mitenköhän kello on varmaan 12 yhdellä. Ja kuten, saatiin hyvä idea. Kuten yleensä, kun kuvaamme videoita, saa nähdä mitä tästä tulee. Joo. Okei, mä haluan nyt eka kyllä testaa, miltä mun heliumääni kuulostaa. Varoitko se kaikki vähän sitä? Sos, tyhjenee! Apa, okei, nyt mä otan. Moi, mä oon Janne. Ees muutu vähän hirveetä. Mä kuulostan ihan itseltäni varmaan otan heliumia, kun mä ääni ja muutenkin. Ja tällainen heliumiääni. Muuttu ja sijaan. Nyt on ihan normaali. Moi, mä oon Janne. Valtteri ja Tyyma. First things first, I'm the realest. Drop this and let the whole world feel it. And I'm still in the mood. Sä kuulostat ihan itseltäs vaan. En kuulosta. Keinuta, eten ja taa. Taa. Tässä ei ole edes mitään sanoja. Sä sanotaan joku, missä on jotain sanoja. Valtteri on tyhmä. Sä katsoi niin nopeesti. Tää video on paskaa. Niin onkin, tää tulee surkee. Peto on irti, jaa, peto on irti, wow, wow, peto on irti. Syön purkista. Siivotaan, kenen takia. Kaksituhattakahdeksankymmentäluvulla. Kaikki on loppu nyt. Se loppu. Onks sulla? Mä haluan sun. Ei. Se on mun pallo, se on mun synttäri. Okei, ota tää. Haluatko kun mä otan rapeta tämmösiä biisejä? Mun osaa tämmösiä biisejä. Mä oon tehnyt tällaista mihoa. No mitä sä haluat, mä laitan sun? Laita. Laita Jenni Valtteri. Laita Robin, Robin. Laita Robin, Robin. Laita Robin, Robin. Okei. Puuttuva palanen. Sä sykkiit palanen ja se on sun näköinen. Puuttuva palanen. Se on mennytkään noin. Palanen ja se on sun näköinen. Puuttuva. Apua, nyt se ei mua ihan sikana. Mä pyöräys. Mitäs mieltä sä nyt oot tästä videosta? Tää tuli ehkä kaiken oikein surkeen video. Mä oon ihan sika huono olo, mä huippaan ihan sikana. No sä veitit just kaksi ilmapalloa, olis heliumia. En usko muikun. Tää tuli ehkä oikeesti maailman aikaa. Tää oli niinku maailman aikaa surkeen video. Jos mä laittaa otsikaksi surkeen video. Mut siis ei näissä ikinä oo näissä helium videoissa mitään järkeä. Sen takia mä ikinä katon näitä. Mä en tiedä, miksi mä kuvasin semmosen, kun mä ees ite katon niitä. Niitä. Kun tulee hyvä idea. Keskiöön idea. Hyvä idea. Hei, mutta on mulla teille asiaa. Ei, tää ei oo mun puhelin. Kaikki meni pilalla. Missä mun puhelin on? Kaikki on pilalla. Onks mä taas? Puuttuva palanen. Ok. Elikkä se mun asia oli se, että mä olen nyt rakastanut taas uuteen sovellukseen. Mun hetki kesti snappia, okei siellä mä oon vieläkin, mutta nyt olen löytänyt uuden rakkauden taas. Nimittäin se on nimeltään Lovo. Ladatkaa se appi, nimittäin siellä on kaikkia tubettajiakin. Ja mä päivittelen sinne mun kuvia ja kuulumisia, joten jos sua kiinnostaa seurata, mitä pidän aika epätodennäköisen, mutta jos kiinnostaa seurata mun juttuja, seuratkaa mua Lovossa. Eli sieltä... Pääsee juttelemaan sunkaan. Joo,
itse asiassa on totta. Eli siellä mä tykästyin siihen myös sen takia, että mä voin jutella teidän kanssa siellä. Ja tulkaa jutteleen siellä. Sen enemmittä puheitta. Tutustukaa appiin, jos ei se vielä tuttu. Ja ladatkaa, tuossa alhaalta löytyy vielä kaikki ja linkki siihen. Ja sen appin nimi. Eli tosiaan Janne Naakka. Oikeesti hirveen mosse. Senkin lihava pulla siinä tässä.